Hei taas kaikki te Sonni täällä näin taas jälleen uudella GTA 5 videolla. Ja täältä auto meiningeistä totta kai tuners. Meiningeistä sitten hypätään näihin 7 viimeiseen ajoneuvoon, mitä uusia ajoneuvoja nyt saatiin sitten tässä näin. Ja tässä on sitten meininkiä niitten tuota koristelusta ja laittamisesta sillain, että niissä on nuo omat kivat pikku virityshömmelit ja Dominator ASP aloitetaan ensimmäisenä tästä näin ja katsotaan sitten seuraavan kohdalla taas jälleen lisää. Thank you.
tykkäästi. Siitä saatu kivasti se auto valmiiksi ja seuraavana sitten hoidetaankin tämä Comet S2, tämä Plifsin vehje tästä sitten seuraavana oikein kivasti kasaan. Siitä on sitten sekin laitettu kasaan oikein kivasti. Ja tuommoinen kivan näköinen vehje sit minun mielestäni tuli tuollain kivan näköinen. Tietysti tuossa näkyy kaikki vaihtoehdot, mutta jokainen saa löytää omansa. Sitten meillä olisi tuo Emperon Vectra täällä näin sitten seuraavana mallina. Ja katsotaan mitä kaikkea täältä löytyy ja mitä sitten meikäläinen yllätys valitsee täältä omaan autoon sitten käytettäväksi.
Niin, siinä on se nyt sillain kivan näköisenä ja sitten hypätään seuraavaan autoon, mikä on tämä hieno Crowler Sportti vai miten se nyt sitten sanotaankaan, mutta tästä näin sitten tän kanssa hommimaan, puuhimaan, laittelemaan sitä pakettiin.
se siitä kauniisti paketissa. Ja sitten päästään tähän meikäläisen yhteen lempiautoista, eli Sultan RS Classic, tämä uusi malli, niin tämä on semmoinen meikäläisen mieleen oleva auto. Ai ai, siitä tuli oikein hieno. Ja siinä se. Ja sitten taas päästään seuraavaan auton kimppuun, mikä meiltä löytyy tämä Kyper, tämä Pemari-malli täältä näin sitten seuraavana. We'll be right back.
noin ikkäästi. Sekin siinä oikein kivasti paketissa meillä sitten. Ja sitten vielä on yksi meillä täällä näin, ja sehän on tämä Previon auto sitten täällä näin meillä vielä laitettavana ja katsottavana, mitä kaikkia juttuja tähänkin masinaan sitten löytyy. Noin ikkäästi sekin kasassa siitä. Siinä on nyt nuo uusimmat 7 ajoneuvoa. Ja hei, muistakaa käydä tykkäämässä, muistakaa tilata kanava haltuun, jos ei se vielä ole. Ja tervetuloa tänne Sony-meininkeihin. Ja täällä on tulossa sitten lisää GTA-juttuja ja muitakin videoita, kun noista tuossa innostuu vähän muistakin jutuista oikein kunnolla. Mutta oikein paljon kiitos seurasta ja ei kun ensi kertaan. Kiitos ja hei hei!